Sarjakuvaväki, med seriebörjare. Viime aikoina on useissa keskusteluissa noussut esille sarjakuvataiteen rahoituksen tila, ja olemme täällä Oulun sarjakuvakeskuksella olleet erityisen huolissamme sarjakuvataiteilijoiden ja varsinkin nousevien tekijöiden tilanteesta näin korona-aikana. Vaikka olemme edellisten vuosien varrella pyrkineet laajentamaan yhdistyksemme toimintaa myös maakuntarajojen yli, niin rahoituksen puolesta se ei valitettavasti ole ollut toistaiseksi juurikaan mahdollista. Toimintamme keskittyykin vahvasti pohjoiseen ja arktiselle alueelle. Taidealamme sisällä keskusteluissa on noussut erityisesti esille yhdistysten rahoituksellinen tilanne. Oulun sarjakuvakeskuksen osalta olemme siitä olleet myös huolissamme, mutta tällä hetkellä tilanne on meidän osaltamme vakaa. Tänäkin vuonna haluamme tukea erityisesti pohjoisen Suomen alueella työskenteleviä nuoria taiteilijoita. Vuosittain Oulun sarjakuvaseura ry myöntää hakemuksien perusteella stipendejä sarjakuva-albumien omakustantamiseen. Rahoitus näihin otetaan edellisen vuoden voitoista. Koska viime vuonna seura teki hieman tappiota, niin tälle vuodelle olemme suunnitelleet toisenlaista ratkaisua. Tällä tiedoksiannolla haluamme tuoda esille vuosikokouksen jälkimainingeissa esille nousseen idean, jossa yhdistyksen arvovaltainen jäsenistö ehdotti, että tämän vuoden jäsenmaksuista ja kannatusjäsenmaksuista suurin osa jaetaan stipendeinä hakemuksien perusteella sarjakuva-albumeiden julkaisemiseen pohjoisen alueen taiteilijoille. Yhdistyksen jäsenmaksu vuodelle 2022 on 10 euroa ja kannattavilta jäseniltä 100 euroa. Yhdistyksen muussa toiminnassa olemme parhaillaan ottamassa poikkeusajan aikana suunniteltuja kehitysaskelia. Ne tulevat näkymään toiminnassamme pitkällä aikajänteellä. Vaikka nimessämme esiintyy vuoden 2026 Euroopan kulttuuripääkaupunki Oulu, niin emme ole pelkästään oululaisten yhteisö, vaan haluamme vaikuttaa laajemmin maailman pohjoisissa kolkissa. Liittymällä seuran jäseneksi tai maksamalla kannatusjäsenmaksun olet tukemassa sarjakuvataiteen kehitystä alueellamme. Varsinkin nuorille ja nouseville taiteilijoille pienelläkin avulla on suuri merkitys. Näillä resursseilla, joita rahoittajat meille tarjoavat, Oulun sarjakuvakeskus tulee aina pitämään pohjoisessa vaikuttavien taiteilijoiden puolia ja vaalimaan kulttuuriperintöä, jota täällä vaikuttavat taiteilijat tuottavat ja täällä vaikuttaneet taiteilijat ovat jättäneet jälkeensä. Mutta tämän lyhyen puheenvuoroni lopuksi haluan vakuuttaa, että me olemme tilanteen tasalla ja myöskin pysymme.